Ilves FS Sievi Futsal 2-1 Ilvekselle. Miten Jani Sarajärvi, Sievi valmentaja, omien otteet, miten näet ne? No näin positiivisena meidän otteet, että me tultiin sarjaa erittäin vahvaa joukkuetta vastaan pelaamaan vieraskentälle ja Ilves onko 7-kertainen Suomen mestari, 4 kertaa peräkkäin, niin siinä on kovat saavutukset, että kyllä me pelattiin todella hyvä peli minun mielestä ja päästiin 2 helppoa maalia, niin hävittiin niiden vuoksi, mutta muuten pelillisesti tyytyväinen sekä hyökkäys- että puolustussuunta. Sanoit, että helppoja maaleja. Miksi Sievi ei onnistunut tänään tekemään Ilvestä vastaan maaleja? No Ilves puolusti todella hyvin, että oli paras puolustus, ketä vastaan pelattu tänä vuonna. Että kyllä meillä hyviä paikkojakin oli siinä. Ei se kaukana ollut, että olisi tehty maali, mutta se oli se yksi syy, että todella vahva puolustus. Ilveksen pelaajavalmentaja Antti Teittinen, onneksi olkoon voitossa Sievistä. Nyt ollaan 3 pisteen päästä Sievistä. Miten Ilves onnistui tänään? No, hyvin onnistuttiin, kun voitettiin sarjanjohtaja ja mun mielestä sarjan pahin vastustaja. Että on tyytyväinen lopputulokseen. Peli oli ihan hyvä molemmin puolin. Vastustajalla on tosi taitava joukkue kasassa ja pelaavat hyvää peliä. Ja oli hyvää futsalia nähtiin mun mielestä tänään. Mikä se ratkaisu sitten oli, että Ilves onnistui 2 kertaa ja puolustamaan niin hyvin? No ei siinä voi ruveta vetämään mitään ratkaisuja yhdestä maalista, että tää on niin yksi pomppu, yksi jonkun horjahtaminen, se on ihan pienestä kiinni. Että mun mielestä molemmat joukkueet pelasivat tänään tosi hyvää peliä ja se pallo vaan sattui pomppiin meille tänään.